Morjes. Joo, nyt olisi tarkoitus seuraavaksi pitäisi koittaa, että saisiko ton pulttia on porailtu tuohon vetoakseleihin. Mä teen tämmösen, no ei tää vielä valmis ole, mut tämmönen aihiotyökalu. Tämmönen holkki kiristyy 2 ruuvilla tohon ja tästä sit olisi tarkoitus jonkunnäköinen rauta, joku muu, en vielä tiedä, katsotaan. Hitsata tähän kiinni, millä sen sais mahdollisesti sit tähän pylväsporakoneeseen sit penkkiin kiinni. Ja tässähän tää pöytä liikkuu joka suuntaan, niin sen sais tähän reunapuolelle vetarin saa tohon pystyyn. Niin porailla siihen sit se jako, katsotaan nyt miltä alkaa vaikuttaa. Tostan pitää tosiaan yksi reikä, niin kuin näkyy, siihen vähän piirrelty reijän paikkaa, niin yksi reikä tosta pitää hitsata umpeen. Niin sillain. No, se olisi nyt käytännössä valmis. Tommonen. Eiköhän tuo kiinni pysy. Sitten tosiaan tää itse kapistus, niin tulee sitten tänne kiinni ja sitten saadaan ton pöydän kanssa siirreltyä tuota paikkaa ja vetoakseli tulee tohon noin ja se lukitaan noilla pulteilla. Niin se pitäisi olla semmonen. No niin, se olisi nyt niin sanottu moment of truth. Se olisi viritelty siihen kiinni ja toi yksi reikä oli hitsattu umpeen. Ja sillain, niin mä käytän tätä jarrulevyäkin tossa hiukan ohjurina, mutta se pitäisi nyt olla siinä. On tää aika huikean näköinen viritys, mutta jos se toimii, niin se on hyvä. 2 reikää olisi nyt porattu. Onnistuu kyllä tosi hyvin. Tätä ei tarvitse tosiaan tässä, kun tää on nyt samassa linjassa tää. Tai siis mitään lukituksia ei ole avattu, niin se on sit vaan pyörittää tää vetari vaan seuraava reikä vaan kohdalleen, niin se on aina siinä. Tää oli kyllä tosi hyvä. Ainakin toistaiseksi. Sitten tosiaan toi meidän pinnapultti, niin siinä on toi boren kohta, niin olikohan noin 14,2 halkasia ja mulla on nyt 14 pora ja mä vähän pelkäsin, että lähteekö se kuinka paljon hakemaan, kun porahan nyt ei yleensä ihan millille ole aina se, mikä on vaikka 14 terä, niin se ei ole aina se 14 reikä, että se voi jopa vähän siitä suurentua. Niin nyt ainakin tuntuu, että toi poran kokokin on just sopiva, että se on suht jämpti toi pinnapultin boori tohon reikään, niin se on just sitä, mitä haettiin, että sen ei ihan sormin työntämällä sinne pitänytkään mennä. Mut joo, lupaavalta vaikuttaa. Vielä olisi muutama reikä. Jaha, seuraavaksi olisikin ohjelmassa laskea tää rotjake pitkästä aikaa omille tassuille. Etufillarit pitäisi ottaa paikalleen ja takaa mä nyt heitin jo tossa hollille ja vähän pyörittelin ja siellä on nyt prässätty ne pinnapultitkin tonne paikalleen ja ihan lupaavalta vaikuttaa. Iskareihin jouset kiinni ja sit kiristellä tuolta alta vielä kaikki noin pultit ja kaikki nyt pitäisi olla sillä lailla, että uskaltaisi laskea maahan ja katsoa vähän korkeutta ja vähän rullailla sitä tuossa lattialla. Niin ihan kiva muutaman kuukauden, kun on ollut taas tuossa pukeilla, niin
ihan kiva saada välillä omille tassuille ja katsoa vähän noita ajokorkeuttakin. Ja minkälaiset nuo iskarit nyt sit on, että onko jämäkkää vai onko löysää, en tiedä. Ei oo kokemusta noista. Siinä kaksiovisessa Volvossa tosiaan siinä on BC Racingit, niin mä en edes lähde niitä vertaamaan noihin TA Technicsiin. Niin ei oo tosiaan näistä halpis tolpista kyllä mitään kokemusta. Mut joo, siinä mä nyt mainitsinkin jo, että mitä seuraavaksi. Kiristäjät tsekata kaikki, että on kiinni ja jouse paikalleen ja sit voisikin laskea hänet maan kamaralle. Se olisi nyt omilla tassuilla. Tässä on ihan virallinen ensireaktio. Sen verran, että laskin tunkin alas ja laitoin ton puupalikan tonne. Niin muuten en ole itsekään tässä fiilistellyt. Onhan se nyt taas, kun se on pyörillään ja uusi akseli ja sillain, niin aika kiva fiilis. Sen verran mä tuossa mittailin, että pyörän kaaresta lattiaa, no ei voi paljon sanoa, lattiaa, vino ja niin edespäin, mutta 3 senttiä pitäisi takapäätä tiputtaa, että oltaisiin ton etupään kanssa suunnilleen samassa korkeudessa. En tiedä, mikä ei ainakaan narahtanut rikki tai muuta. Tai hitsaus, hepit irronnut tai mitään muuta kuin alas laski. Koittaa vähän rullailla sitä tuossa ja muuta. Sillai. Mut joo, äkkiseltä 3 senttiä takapäätä laskea, niin ollaan ton etupään kanssa samassa korossa. Niin. Kyllä toi jo, mä en muista monta senttiä, se oli varmaan aikaisemmalta videolta selviä, mutta monta senttiä kapeampi toi Volvon akseli oli tuohon versus Opelin akseli. Niin onhan toi aika härskisti tuo sisälläpäin, että verrataan tähän etupäähän. Niin jos tossa nyt mitään sellainen erottaa, mutta on sisällä. No, tämähän tietysti kaipaisi jotain kunnon leveätä vannesetuppia alle, mutta katsotaan nyt ensi alkuun, että jos mennään nyt yleensäkin näillä, niin ainakin 20 lätty varmaan tonne väliin. Et tulisi edes vähän ulospäin. Tämähän nyt ihan selvästi huutaa tosiaan leveämpää nakkiin. Nakkiin alle, joo. Sen verran mä pistin huomiolle, että tuolla toinen iskarin alapää on vähän vinksallaan tuossa, tai enemmän kääntyneenä kuin toi. No, en oo mitannut vieläkään tuota akselin nyt keskellä ja yleensäkin, mutta jos se sitä väännättää tonne päin, en tiedä. Joo. Mä lähden varmaan seuraavaksi tästä vähän rullailemaan tätä ja sit vois koittaa vähän laskea vielä takapäätä, että miltä se tuntuu. Nyt se oli aikas niinku jämäkän tuntunen toi, mutta vähän kun jousia säätää vielä, niin katsotaan mihin se asettuu. Ei tää etupääkään nyt tietenkään mikä kivireki ole, mutta kivahan se on, että se on jämäkkä, mutta se ei saa olla liiankaan jämäkkä. Ai että. Mitä tähän nyt muuta sanoo? No nyt olisi sitten vähän säädelty kaikkea tuolla takapäässä, mitä nyt tarvii säätää. Niin nyt pystyy katsomaan, että varat riittää kaikessa suuntaan ja toiseen. Että lupaavalta vaikuttaa sen suhteen. Joo, mä otin ajokorkeuttakin joku sen sentin alaspäin. Että ne oli vaan tuossa äskeisessä klipissä katoitte, niin ne oli heitetty vaan alle kaikkea ja mitä katsottu ja säädetty se enempää. Se on nyt suunnilleen ton etupään kanssa samassa korossa. Totta kai toikin vähän valehtelee, kun ei ole konehuoneesta mitään. Akku puuttuu ja tietenkin koneesta sisuskalut puuttuu ja nesteet ja kaikki muu, niin huijaa vähän tämän keulan korkeuden kanssa vielä, kun painoa tulee kyllä lisää. Mut nyt taas säädelty samaa korkoa tosiaan ja iskuvaimentimessa näyttää hyvin riittävän vara ja joo. Samoin otin myös siinä äskeisessä klipissä näkyy myös se, että siinä oli se toinen iskuvaimentimen alapään kumi oli hiukan enemmän väännöksissä. No ei mikään ihmekään, kun on monta senttiä akseli toispuoleinen, niin
Panhardin säärin kanssa ja nyt sekin olisi karkeasti mitattuna pyöränkaari samassa eli keskellä. Pinjonikulma oli myös vähän ketuillaan, mutta nyt sekin on aika liki se mitä se kuuluu olla. Laatikko kun on häntä suuntaa alaspäin, niin vastaavasti saman verran suunnataan sitten akselin laippaa ylöspäin. En tiedä, näin mä oon ymmärtänyt, että se toimii se kardaanikulma sen mukaan. Mut joo. No nythän tää on niinku sillai oikein positiivista, että nyt sais purkaa ton takapään melkein sit pois ja hitsata kaikki ja tehdä loppuun noin kiinnikkeet ja ne sais maalata ja sit kun sais sen viimeinen nyt sen hukkaportin hommattu tänne, niin se pitää vielä tohon veistellä, niin sit tämänkin saa tyhjentää tän konehuoneen ja täältähän on akselisto lähes kans hiekkapuhallukseen ja maalaukseen ja sit tai itse varmaan maalaan nää kaikki, mut kumminkin. Sitten vielä sen jälkeen tietysti uudet puslat sitten. Mä kattelin vähän tommos Strongflexin Uretanni-puslasarjaa saa kokonaisuudessaan tonne etuakseliston. Taka-akselistos nyt on vähän sitä sun tätä, kun siellä on Volvoa ja Oppelia sekaisin, niin sinne ei oikein kitteen viittinyt molempia ostaa vaan muutaman puslan takia. Ne on vähän kustomimpaa osaa täällä takapuolella sen osin. Että. Joo. Periaatteessa joo. Tässä voisi nyt purkaa tuon akselistoon ja tehdä noin kiinnitykset ja muut loppuun, mutta en tiedä pitäisikö tässä välissä tuolle sähköflektille tehdä kiinnike vielä. Mä nyt päätin tässä välissä hypätä tämän jäähyttimen kimppuun, niin tehdään tää nyt tästä pois alta. Eli juu, tässähän oli 240 Volvon vakio jäähytin. Ja siihen tulossa tommonen spallin imevä. Oliko toi nyt sit 15-tuumainen flekti, joo. Tehdään se tämmöisellä ihan peruskonseptin, mikä on tuossa kaksovisessakin todettu hyväksi tuossa Volvossa siis. Niin alumiinilevy, se ruuvataan sitten tähän runkoon kiinni ja flekti istutetaan tohon ja sille tehdään tietysti reikä tohon ja se ruuvataan myös tohon. Se on tuossa toimivaksi todettu. Tosin tuossa Volvossa on, siinä on tuollainen Mishimoton iso alumiinijäähytin ja 12-tuumasta vai 10-tuumasta flektiin, niin en nyt osaa ihan sanoa, että tuleeko tää ikinä edes piisaamaankaan tää jäähytys tässä, mutta lähtää tällä nyt eka liikkeelle. Et päivitelläänkö sitten tosiaan joskus alumiinista jäähytintä parempaa flektiä. Tässä nyt tuli ongelmaksi tällä hetkellä tuli ongelmaksi tosiaan että vesipumppu heitin malliksen tohon, niin siinä alun perin piti käyttää vähän tehokkaampaa flektiä, mutta se todettiin, että se on vähän liian paksu. Se ottaisi tuo vesipumppu kiinni, niin mennään tuolla huemmalla, mutta katsotaan. Siellä se nyt olisi. Ei se ton erikoisempi ole. Siellä on ja pysyy. Joo, mulla on tässä kaikkien standardin täyttämä testipenkkikin valmiina. Niin. Tuntuishan tuo toimiva. En tiedä, riittääkö potku, mutta näillä mennään. Siinä se on sitten. Sitten voisikin melkein tästä hitsailla tän peränkorvat kasaan. Purin kaikki nuo autosta pois ja nyt voisi tehdä tän tästä pois kuleksimasta. Niin saisi tohonkin maalit sitten pintaan. Ei siinä muuta kuin korvat ja sitten on toi Panhard-tanko vielä. Se hitsata kasaan. Ja sitten saisin maalia ja jarruja muita sit suunnitella. Lukon kiinnitys ja laittaa autoa paikalle. Sitten kun on toi perähomma kasas, niin
Mulla tuli tää hukkaportti tuli nyt hommattua, niin ton asemmointi sit seuraavaksi. Nyt tuossa taka-akselista osat sit vähän niinku done. Vähän viimeistelyä ja putsailua vielä, niin muuten kyllä. Siinä on nyt noin takatukivarret, niin ne vähän typistyi ja sit mä vahvistin ne hiukan samalla, että ne on nyt ympäriinsä tuolta sisäpuolelta hitsattu ja sit vielä pellitin noin päät tosta ja sillain niistä tuli ihan hyvät. Tohon mä en tiedä näytinkö mä aikaisemmin, mut tohon mä tein tommosen pienen kolmiotuen vielä ja se vaikuttaa nyt ihan ok. Katsotaan miten kestää. Tähän lyhyempää tankoa mä laitan varmaan vielä säätömutterin tuohon keskelle. Et saa hiukan helpommin sit ruuvailtusta tuolla auton alla, ettei tarvitse sitä putkesta pelkästään käännellä ja väännellä. Samoin toi univaali tulee hiukan ulos nyt tuolla korkeudella, mitä mä siitä säädin, mutta se nyt paranee kans sillä, kun mä laitan sen säätömutterin tuohon vielä keskelle. Niin panharri hitsailin kasaan. Se on ok. Tuohon jäi tommonen typerä aukko mun mielestä, niin mä tein siihen tommosen rasereijän. Tai pellinpalan, missä on tommonen hieno reikä. Niin sama konsepti kuin täälläkin. Joo, ne on nyt ympäri asti vedetty ja ihan ok. Tässä mitä kannattaa aina huomioida, tai en mä tiedä, mä ainakin huomioin, mutta tämmöstä putkeekin, mihin tommosia korvia tehdään niin, tai hitsataan, niin kyllä mä vedän aika pienissä pätkissä, vähän sieltä sun täältä, ettei vaan vahingossa pääse vetelemään toi putki tosta noin, että sauma sinne, sauma tänne ja pikkuhiljaa, ei niin hemmetinmoisella lämmöllä, niin tulee hyvä. Tai ainakin omasta mielestä. Joo, noi perähommat kun on ok, niin nyt voi sit siirtyä konehuoneen puolelle tekemään nämä vikat hommat. Niin tohon tosiaan tuli se hukkaportti, niin sen paikka vielä tähän pakosarjaan ja sillain, niin sit saa nostaa tai konehuoneen tyhjentää ja saa ton etuakseliston hiekkapuhallukseen ja tilattava uudet puslat sinne ja maalit tietysti niskaan ja uusille puslille kasaan ja takas autoon ja sitten tää perä kans maalit niskaan ja tai vähän katsella vielä noita jarrujuttuja tossa noin, mutta saatan sit pian rullaavaksi taas. Sitten onkin keskittyy varmaan tuohon moottoriin sit seuraavaksi, et siitä vähän puuttuu vielä kiertokange, pitää vielä hommata ja no laakerit tiivisteet, stefat ynnä muut roippeet, mutta siihen nyt on aika lailla kaikki muuten. Et varmaan mennään purkamisen merkeissä sit seuraavalla kerralla ja toi hukkaportti tosiaan. Katsotaan, ei muuta kuin morjens.